Resolute. Stories of becoming, building, and balancing entrepreneurship from people closer to your climb. Teppo, kiva nähdä pitkästä aikaa. Kuin myös. Siis me ollaan tunnettu siitä asti, kun mä oon ollut pieni lapsi ja me ollaan koko perheen kanssa seurattu innolla sun yrittäjäuraa. Ja ihan tosi siistiä, että on saanut sut tänään tänne kertoa sun storia. Kiitos paljon. Oli mukava tulla ja ihan siis muistan kyllä, itse asiassa kun ajoin tänne, niin Espoosta päin, en sieltä ole, mutta ajoin sitä kautta tänne, niin itse asiassa muistun ne niin omat teiniajat mieleen ja sä olit silloin aika paljon pienempi. Mä olin aika paljon pienempi. No. Hei, mennään vuoteen 1996. Sun isä osti tällöin konkurssipesän ja sä olit silloin ehkä just se mun ikäinen vähän vanhempi, 12-vuotias. Mitä silloin tapahtui ja miten se vaikutti sun elämään? No aika paljon tälleen, niin kuin, jos vähänkään katsoo niin kuin perspektiivissä, niin vaikuttanut tosi moneen asiaan, mutta ehkä se isä siis koneinsinööri, ei mitään kokemusta leipomisesta, niin se jostain kumman päähänpistosta halusi lähteä yrittäjäksi. Se oli sitä pohtinut aikaisemmin jo, mutta sitten juhannuspöydässä istuttiin, mun pikkuveli Tuomas oli 9 vanha silloin ja se sitten sanoi, että nämä on nyt vikat viipurilaisen konstansämpylät, mitä saadaan, että se meni konkurssiin ja Tuomas siihen sitten vaan ponnekkaasti totesi, se oli vielä juhannusaatto, niin sanoi, että iskä, että ruvetaan me leipoa niitä. Niin, sitten ei se siis meille puhunut siitä mitään, mutta sitten se niin kuin jäi pohtimaan sitä asiaa ja sitten jäi harmittaa, että jos ne loppuu ne sen omat lempparileivät, niin se jätti siitä sitten tarjouksen siitä konkurssipesästä ja se oli 100 000 markkaa, mitä se tarjosi silloin, viipurilaisen brändikoneet, laitteet ja reseptiikka ja that's it. Niin itse asiassa sieltä soitettiin sitten, se oli heinäkuun puolta väliin, about kuukausi sen jälkeen. Soitettiin, että sori, että sun tarjous jäi 2, että tässä niin kuin kilpaileva tarjous voitti ja iskä oli sitten silleen, että okei, no se oli työttömänä siinä vaiheessa tai se oli irtisanonut itsensä ja varmaan etti itseään vähän kanssa siinä kohtaa, niin se ajatteli, no, että sillä oli palkkaduuni, olisi ollut tiedossa, niin sitten ne soittikin sieltä viikon vai 2 päästä perään, että se vetäytyikin se ostaja, että vieläkö kiinnostaa. Okei, plot twist. Joo, niin sitten tämmöisten käänteiden jälkeen, niin se päätti tarttua toimeen ja ihan vailla tietoa niin kuin minkään sortin leipomisesta, niin se hyppäsi siihen niin kuin syvään päähän ja se oli kyllä aika uhkarohkea juttu, koska jo sitä, että meitä on 4 veljestä, kaikki oli niin kuin siinä murrosiän osa pidemmällä ja osa sitten vasta tulos siihen aikaan, niin, ja äiti lähihoitaja, niin en mä niin kuin, jos mä itteni laittaisin siihen pisteeseen, niin mä en usko, että mulla olisi ollut rohkeut hypätä silleen. Ja en mä tiedä, tässä nyt ollaan kuitenkin. Kai se on sitten ihan niin kuin kivasti mennyt, mutta oli tosi iso päätös ja kai me semmoinen jonkinlainen leipuriperhe, ainakin paikallisesti ollaan oltu pitkään, mutta liittyy siihen tosi paljon niin kuin siihen alkuaikoihin semmoista niin kuin kaikkea hämystä ja paljon muistoja. Oliko ruoka teille jotenkin tosi iso osa arkea tai se niin kuin valmistaminen vai mistä lähti sitten tämä leipuri-into? En mä tiedä, siis kyllä meillä on niinku aina tehty mun mielestä niinku hyvää kotiruokaa, mutta ei siellä ole mikään hifistelty keittiössä, mutta ehkä iskä oli jostain syystä se tykkäsi leivästä. Niin ja sitten oli maistunut ne tuotteet aikaisemmin, joo. Joo, niin ei siinä niinku ollut mitään niinku isompaa storia taustalla, että mikä olisi niinku suoraan vaikuttanut siihen, mutta jostain syystä niin se leipä oli se juttu ja sillä ollaan pysytty onneksi leivässä tähänkin asti. Minkälaisia ajatuksia sulla oli yrittäjyydestä lapsena? No mä tiedän, mä ehkä muistan sen ajan sellaisena, että meillä on kotoa tullut aika semmoinen niin kuin suhteellisen tiukkakin työnteon kulttuuri. Ja itse on tietysti seurannut, että mä havainnoin silloin niin kuin lapsena sitä, että isä oli aika paljon pois. Yeah. Ja etenkin se leipomon alkuaika, niin sehän oli niin kuin 7 päivää viikossa ja aamusta iltaa. Ja ehkä siinä niin kuin huomasi sen, että iskä oli aika väsynyt siellä, kun oli pari ekaa vuotta, oli tosi rankkoi. Ja sitten kyllä mä muistan silloin niin kuin 12-vuotiaana sen, että halusi niin kuin lähteä itsekin tutustumaan vähän, että mitä se iskä oikein, missä se niin kuin päiviä viettää.
niin sitten se niin kuin lähti se oma kiinnostus ehkä siitä. Te lähditte tekemään sitten jotain vähän kotiaskareita sinne ja saitte viikkorahaa sieltä. Niin, siis ihan konkreettisestihan se tarkoitti sitä, että iskä lähti, kun me oltiin viikot koulussa, mutta sitten lauantai oli se päivä, milloin tavallaan pääsi duuniin tai joutui. Ja karkkipussi palkalla muistaakseni alkuun, niin meillä soi Viitailas kello 1.20 yöllä ja sitten me hypättiin niin kuin pakettiautoa, ajettiin Lahteen se 35 minuuttia ja 2:30 aikaa alkoi vuoro ja sitten katsottiin, että miten sitten leipää leivotaan. Oliko kaikki veljekset siellä? Kaikki tuli vähän niin kuin portaittain pikkuhiljaa. Yeah. Isoveli ja minä oltiin aluksi ja sitten tuli Tuomas ja sitten Joonas. Yeah. Meidän vähän jätkä vielä viimeisenä. Sä kuvailet sun isää tosi optimistiseksi. Mitä sä oot oppinut hänen maailmankatsomukset, varsinkin tuollaisena aikana, kun oli vähän kamppailua ja ei mennyt ainakaan alkuun ihan niin kuin ajattelin? Mä tiedän, se jollain tavalla se isän legacy tossa on ehkä se, että mun mielestä on niin kuin tosi hyvä, että katsotaan asioita optimistin näkövinkkelistä. Silloin mun mielestä maailma on paljon enemmän auki, sä näet paljon enemmän hyvää kuin huonoja juttuja. Et ehkä se on niin kuin tuonut mun omaankin ajatteluun jotain positiivista, näkisin niin. Niin, se on muutenkin tavallaan, isä on nähnyt ehkä sen jonkinlaisen hopeareunuksena, että kyllä tämä tästä, vaikka on ollut monta hetkeä, kun hei se siitä, niin ehkä se on ollut semmoinen niin kuin itsellekin, että silloin kun on vähän vaikeaa, niin pitää, tiukan paikan tulen pitää jaksaa, mutta ei sitten taas silleen, että niin kuin kannata liikaa puristaa. Tai sitten ei voi hirveän pitkään puristaa. Se on just näin. Varsinkin jotenkin aloitteleville yrittäjille tarvitaan semmoista pientä naiviutta ja optimistista asennetta, että pääsee siitä puurtamisesta läpi, koska sitähän se on. Joo, siis ilman niin kuin naiviuttahan maailmassa olisi jäänyt syntymättä hirveästi hyviä asioita. Ja itsekin olen ollut nuorempana paljon naivimpi ja se synnyttää niin kuin uutta toimintaa paljon helpommin, niin se on positiivinen juttu ja ei isäkään varmaan olisi tuohon hommaan ikinä lähtenyt, jos olisi tiennyt, mitä se on. Kyllä. Minkälaisia urapolkuja sä mietit silloin teininä? No joo, mulla ei ollut mitään, niin kuin, mulla ei ikinä ollut mikään täysin selvää, että tämä mä haluan olla isona, että musta tulee poliisi tai palomies tai vastaavaa, mutta sitten lukion jälkeen niin mulla oli oikeastaan ainoastaan selvää se, että mä haluan Vääksystä pois, että johonkin opiskelee ja mulla oli niin kuin 2 vaihtoehtoa, että hainko mä lukea niin kuin meribiologiaa, yliopistoa vai sitten mites liiketalous, tuotantotalous. Voidaanko me paussaa? Mikä meribiologiasta oli se, mikä kiinnosti? En mä tiedä. Mä jotenkin rakastuin saaristoon niin kuin yleisesti joskus teininä ja se oli jotenkin semmoinen, että se meri tuo semmoisen tietynlaisen vapauden tunteen ja tuoksu ja kaikki, niin se on jotenkin niin kuin ihmisen hyvä olla. Mä ymmärrän tuon, koska siis mun vanhempien pahin pelko oli, kun mä menin Jenkkeihin yliopistoon, että mä vaihan mun pääalaa kauppiksesta meribiologiaa. Ja mä otin nimittäin pari niitä kursseja ja me tehtiin kaikki siis haiden ja korallien kanssa ja ne oli sillä, että ei, että juman kautta, että nyt tää likka menee toiselle puolelle maailmaa opiskelemaan ja se päätyy jonnekin pikkusaarelle tutkimaan jotain koralleja ja mä olisin, että toi voi olla sikasiistiä. Joo. Siis ihan mahtavaa. Siis toi on niinku, en mä tiedä. Se on, eihän kaikissa päätöksissä ole aina mitään järkeä. Ei. Se on järki plus tunne. Niin, mutta sitten siinä kävi niin, että mä hain itse asiassa yliopistoon ja mä olin päättänyt, että jos mä pääsen Helsinkiin, niin muualle mä en edes hae. Okay. No sit mä kuitenkin siinä valintakokeissa tai siinä hakemuksessa, kun piti rustata ne numerojärjestykseen ne Suomen yliopistot, niin mä laitan nyt 2 tuohon niin kuin Turun kohdalle kuitenkin, että ehkä mä sinne voisin mennä. Mutta sitten mä jätin sen siihen ja sitten mä lopulta päädyin niin kuin Jyväskylään lukeen ammattikorkeaan liiketaloutta ja sitten jos mä olisin ruksannut sen 3 siihen Jyväskylän kohdalla, niin sinne mä olisin päässyt sisään. Okei. Et loppupeleissä, jos mä olisin sen laittanut, niin mä olisin varmaan punninnut, että kumman mä valitsen. Totta. Kerro vähän siitä ammattikorkea-ajasta. No mä olin silleen, mähän menin Jyväskylän ammattikorkeakoulun liiketalouden linjalle niin kuin sinne peruskoulun puolelle, niin sanotun peruskoulun puolelle. Ja
mä olin jotenkin tosi tympääntynyt siihen ekaan vuoteen, että se oli jotenkin liian helppoa, paljon ryhmätöitä, liikaa ehkä vapaa-aikaa. Mikä tietysti tällä jälkikäteen, no niin miksei, että ehkä parasta voisi olla tällä hetkellä, mutta se itse koulu ei niinku tarjonnut ehkä mulle sitä, mitä mä olin hakenut ja sitten keväällä mä päätin, että siellä on Jyväskylässä toinen yksikkö kuin Tiimiakatemia, niin mä sitten päädyin vierailemaan siellä ja sille niin kuin sen kerran jälkeen mä päätin, että tänne mä siirryn tai haen, mutta samaan aikaan mulla oli vielä yksi vaihtoehto merikapteeniksi. Okay. Mulla oli yksi kaveri Raumalle opiskelija ja sanoi tänne vaan ja sitten me kännipäissään puhuttiin jossain ja kerran. Joo, että hän katsoo sulle kämpän sieltä valmiiksi, että nyt haet sinne. Sitten se kyseli jälkikäteen. No kyllä mä katsoin oikeasti sulle kämppiä, että sä olisit muuttanut Raumalle. Ehkä sekin oli hyvä, etten sinne lähtenyt, mutta se tympääntyminen, niin kuin se konkretisoituu yhteen ryhmätyötuntiin, missä oli tämmöinen problem-based learning, oli se silloinen uusi niin kuin opetusmetodi ammattikorkeassa. Ja siellä oli kuvitteellisia keissejä, mitä ratkottiin, annettiin tehtävä ryhmälle ja sitten meidän piti kotona, eikä ryhmäkeskustelun pohjalta, niin meidän piti jonkinlainen tuotos sitten esittää opettajalle. Ja siellä oli tämmöinen joku virkatut pipot Oy, pojat virkkas pipoja, piti tehdä niin kuin liiketoiminta- tai markkinointisuunnitelma ja sitten mä olin silleen, että joo, no siis sähän teet sen tietysti niin kuin kaikki koulutehtävät ihan tavallaan silloin vähän vasemmalla kädellä. Ja mä menin samaan aikaan sinne akatemialle vierailemaan, niin siellä oli semmoisia 9-vuotiaita kundeja, pojankoltiaisia, mitkä oli virkannut pipoja ja ne myi niitä pipoja itse. Ja sitten mä niin kuin mietin sitten, että tuolla niin kuin ammattikorkeassa mä niin kuin suunnittelen, että miten nämä 9-vuotiaat vois myydä näitä tai markkinoida. Ja sitten kun mä kävin tuolla akatemialla, niin ne 9-vuotiaat niin kuin itse teki sitä. Niin se ei ole vaan teoreettista. Niin, mä olin jotenkin silleen, että mä haluan enemmän, että tekemällä oppii. Ja se oli se koulu niin kuin mulle sitten. Tiimiakatemian nettisivulla puhutaan sellaisesta, että se on niin kuin tiimiyrittäjän huippuyksikkö, joka valmentaa tulevaisuuden tekijöitä ja tiimiyrittäjän kasvua. Ja siellä sanotaan, että 91% työllistyy heti valmistuessa ja 34% jatkaa yrittäjinä. Mutta sä oot itse sanonut, että se on vähän kuin kultti. Miksi? No, siitä on vaikea ehkä kuvailla ennen kuin näkee, mitä se on. Mutta se opiskeluaika oli, siis Tiimiakatemian opetusmetodi, se on vähän muuttunut. Siellä on tullut vähän säätelyä myös siihen lisää niin sanotusti opetussuunnitelman puolelta. Mutta sinne kun mennään, no siellä tehtiin persoonallisuustestit, jaettiin jengi sisään päässeet tiimeihin ja niin kuin vahvuuksien tai mahdollisimman erilaisia ihmisiä samoihin tiimeihin. Sitten ne viikot koostu siitä, että sulla oli 8 tuntia viikossa treenejä, missä oli valmentaja mukana, mikä tavallaan coachasi. Me perustettiin osuuskunta, kun me mentiin sen sisään. Ja se osuuskunnan tavoite oli tehdä liiketoimintaa nollasta, jotain, ihan sama mitä. Ja sitten se valmentaja tavallaan pyrki ajaan eteenpäin meitä sen niin kuin opiskelun aikana, että me niin kuin oikeasti tehtäisiin jotain merkittäviäkin juttuja siellä. Ja sitten sen treenien lisäksi, niin jos me tehtiin asiakasprojekteja, niin meidän piti lukea kirjallisuutta sitten niihin niin kuin tavallaan projekteihin liittyen. Se oli tämmöinen niin kuin tekemällä oppimisen koulu. Ja se kattoidea, mistä mä innostuin tietysti heti, niin kuin, että ei vitsi, että ton mä haluun toteuttaa, niin että jokainen tiimiyrittäjä tekee valmistuttua maailmanympärysmatkan. Ja mulle niin kuin nuorena opiskelijana, niin se oli jotenkin semmoinen täky, että vitsi, että maailman ympäri ja sitten kuulin niitä tarinoita, kun jengi on ollut siellä, niin sen tiimin tavallaan se yhteinen tavoite oli, että kerätään rahaa sille maailmanympärysmatkalle se opiskelujaa. Ja minkä takia se oli kultti, niin pitkälti ehkä sen takia, että se oli oikeasti aika kivaa. Ja sitten kun sä tavallaan muiden opiskelukavereiden kanssa, ketkä ei siellä opiskelu, niin juttelit opiskelusta, niin eihän sen varsinaisesti mitään niin kuin kivaa se opiskelu ollut. Kaikki ehkä se ylimääräinen oli siinä kivaa. Sosiaalinen elämä ja kaikki muu. Niin se oli jotenkin semmoinen, jotenkin se siihen uppoutui niin syvälle siihen hommaan, että sä puhut vaahtoisuus siitä tiimiakatemiasta. Niin kavereille niin ne oli varmaan kyllä
niin kuin omiinkin juttuihin kyllästyneet jossain kohtaa. Sitten näet, että noi on taas ne höpöttää. Se on tietysti vähän kuin intti. Vain intti-jutut, niin vain tiimiakatemia jutut. Vain akatemia jutut. Pitäisikö meidän isomman kädellä haastaa sitä perinteistä opiskelutapaa Suomessa sitten? No kyllä mun mielestä pitäisi, ja sitä se akatemia on niin kuin tehnyt sen olemassaolon ajan, ja siihenkin liittyy niin kuin miljoonia tarinoita siihen, että miten se on ylipäätään alkanut. Siis kuitenkin selvää on se, että me opitaan kaikki vähän eri lailla. Totta kai. Ja sitten tukeeko se niin kuin tämän päivän koulumaailma niin kuin erilaisia oppimistapoja, niin ei. Ja no mitä meidän sitten pitäisi tehdä, niin pitäisikö me ainakin vähän tuulettaa sitten ja ajatella, että olisiko niin kuin muitakin mahdollisuuksia kuin tämä nykyinen malli. Ja sitten samaan aikaan katsotaan, että PISA-tulokset syöksyy ja tiedetään haasteet, ruutuajat ja sisällöt ja kaikki, mitä seurataan. Niin yleensähän, tai miksi ehkä akatemia sopi mullekin, niin mä luulen, että mä sitten meribiologiakoulusta olisi selvinnyt niin hirveän. Mulla ei varmaan olisi sit, mä en ole ADHD, mutta mä oon aika vilkas kuitenkin, niin mä en ole ihan varma, että olisiko mun niinku keskittyminen riittänyt sit kuitenkaan niin detaljitason juttuihin. Se on aika tieteellistä puhua. Joo, niin siinä mielessä niin sitäkin pitäisi niinku mun mielestä tukea koulussa enemmän, että kaikkea ei opita kirjoista. Se on ihan totta. Mikä oli sulle tärkein oppi tiimiakatemiasta, joka on vaikuttanut suhun ihmisenä? Varmaan ehkä tärkein oppi oli siellä, että aina jos tai kun tulee vastoinkäymisiä tai firmassa teet huonoja päätöksiä, niin ensimmäisenä otat sen peilin käteen ja katselet sitä ja mietit, että missä vika. Että alan niin kuin ensimmäisen etsii syitä muista. Niin se on ehkä niin kuin tärkein ja se on mun mielestä kyllä tosi hyvä oppi, mitä sieltä on saanut. Toi on niin totta. Loppupeleissä me voidaan vaikuttaa vaan siihen omaan tekemiseen ja muut sitten tekee mitä tekee, markkina tai puoliso tai kaverit tai asiakkaat. Joo, ja siis sehän niin kuin käy kaikkeen, että ei se ole niin kuin business pelkästään tai niin kuin leipomojutut, vaan sitten niin kuin parisuhde ja kaikki. Että sähän niin kuin kuvittelet monesti oleva sitä oikeasti. Luonnollisesti. Joo. Niin aina hyvä vähän tarkastella sitä omaa toimintaa. Lintuperspektiivistä olisi niin kuin tosi paljon hyötyä monelle. Sä keräsit sit sieltä paljon käytännön oppeja liiketoiminnasta ja yrittäjyydestä. Mitä sä sitten ajattelit teidän omasta perheyrityksestä siinä vaiheessa, kun sä olit koulua lopettelemassa? Niin, kun mä lähdin sinne Jyväskylään silloin, niin mä en missään nimessä ollut päättänyt, että mä tulen leipomolle takaisin tai mä haluan sinne töihin. Mutta sitten jotenkin se akatemia-aikana, niin mulle iskostui semmoinen, tai kirkastui se ajatus siitä, että se meidän leipomo ei ollut semmoisessa kondiksessa, missä mä haluaisin sen nähdä. Siellä me ei niin kuin esimerkiksi markkinointia ei tehty yhtään. Iskä ei ollut laittanut euroa markkinointiin. Ja mä mietin niin kuin heti sitä, että tuon pitää näyttää ihan erilaiselta tuon leipomon, mitä se tällä hetkellä näyttää. Ja sitten se niin kuin, mulle yritys on pitkälti työkalu ollut toteuttaa itseäni ja omia vahvuuksiani. Ja toki sitä tehdään nykyään niin kuin perheen voimiin ja johtoryhmän ja henkilöiden voimiin, mutta kuitenkin niin se on ollut ennen kaikkea sitä. Niin ehkä se on semmoinen tärkeä juttu siinä. Sä lähdit sitten kiertää leipomoita ympäri Suomea. Joo, mähän tein niin kuin opinnäytetyöni leipomoiden strategioista. Okay. Ja tärkein oppi ei ollut se, että mä pääsin rimaa hipoen kakkoselle sen läpi. Made it. Joo, pakollinen paha lopuksi, mutta mulle siinä oli tärkeää se, että mä vähän näin ensinnäkin muita leipomoita, ymmärsin sitten pelikenttää, missä me temmelletään, mutta ennen kaikkea se, että 95% leipomoista leipoo kaikkia kaikille ja korostaa markkinoinnissa samoja asioita. Mitkä ne samat asiat on? Maku, perinteet, hyvät raaka-aineet. Ne on ehkä ne niin kuin tärkeimmät. Ja sitten samaan aikaan, niin kuin, mitä meidän kaikkien mun mielestä liiketoiminnassa olisi hyvä miettiä, että jos mä peesailen muita ja yritän tehdä sitä mitä muuta, niin löytyykö sit omaa tietä sitten sieltä, niin ei välttämättä. Niin se on vähän niin, että hulluuden
definition on, että jos teet samalla tavalla kuin ennen ja odotat uutta lopputulosta, niin se on nimenomaan sitä hulluutta, että jotain pitää muuttaa, jos haluaa näyttää erilaiselta kuin ne muut. Joo, ja siis kyllähän mekin niin kuin leivotaan hito hyvää leipää puhtaista lähiraaka-aineista, oman myllyjauhoista. Että kyllä meillä niin kuin paljon sitä samaa kerrontaa siellä on, mutta että miten se kerrotaan on hyvin tärkeää, ja sitten toisekseen, että jos 95% leipomoista sanoo, että maku on pääasia, niin mä väitän, että näin ei ole. Että onko se totta se väite, niin siinä on myös niin kuin paljon tekemistä. Mielenkiintoista. Toi on aika käytännönläheistä lähteä tolleen seikkailemaan pitkin Suomea. Mä luulen, että aika moni yrittäjä hyötyisi tuommoisesta käytännönläheisestä markkinatutkimuksesta. Joo, ja sitten jäihän sieltä niin kuin nuorelle miehelle jotain semmoista, niin kuin, kun Suomessa kuitenkin pikkasen niin kuin tietynlainen kiukku voi lisätä niin kuin vauhtia. Et esimerkiksi mä kävin Vaasalla silloin, niin silloinen toimitusjohtaja otti mut vastaan, mikä tietysti on kiva juttu. Mutta se sanoi mulle, mä olin silloin siis 23-vuotias, niin se sanoi, että itse asiassa me Vaasalla tehdään töitä sen eteen, että Suomessa ei olisi tuollaisia pieniä leipomoita kuin te. Että meidän tavoite on se, että täällä myydään ja ostetaan ainoastaan yhden muotoista leipää, mitä teidän kokoista eivät pysty tekemään. Okay. Mä olisin, että vitsit, että wow. Se voi noin mennä. Siis toimitusjohtaja on vaihtunut ja ehkä ei ole enää samat tavoitteet, mutta silloin se oli, niin jotenkin mä silloin mietin, että ei toi niinku, on tavoitteena sellainen, minkä eteen niinku tarvii vähän taistellakin. Sä et varmaan 23-vuotiaana näyttänyt ihan semmoiselta perinteiseltä leipurilta. Minkälainen vastaanotto sulla sitten muuten oli? Joo, siis sehän oli siis ylipäätään koko leipomon niin kuin nuoruuden ajan, niin ei se ollut mulle mikään ylpeyden aihe. Okay. Meillä meni aika pitkään niin kuin taloudellisesti kohtuu heikosti. Meillä ei ollut hienoja autoja ja mitään niin kuin tavallaan semmoista, että se niin kuin yrittäjyys tuntuisi jotenkin niin kuin leveämpänä elämänä. Niin se oli ehkä niin kuin siitä koki jonkinlaista ehkä alemmuuskompleksiakin silloin ihan junnuna, että onko tämä nyt sen arvosta, että mitä tässä isukki painaa meneen tuolla. Mutta sitten opiskeluaikana niin aina jos niin kuin ihmiset kysyy vaikka yökerhossa, että mikä sun nimi on, mä oon Teppo, niin yleensä se oli niin kuin ensimmäinen niin kuin naurun aihe, että ei oikeasti mikä sun nimi on. Mä oon Teppo, moi. No mitäs teet? Ja sitten mä sanoin, että mä oon itse asiassa leipuri tai meillä on leipomo. Niin sitten se oli niin kuin toinen, että ei kun come on nyt, että nyt tää ei ole ihan. Mutta siis se, siihen aikaan, en tiedä, se on varmaan muuttunut aika paljon niin kuin media ja Masterchefit ja kaikki niin kuin kokit on tavallaan aika cool. Niin, se on saanut vähän hypää. Joo, niin se leipuri ei välttämättä ole se 5-60 keskivartalon lihava mies. Niin, tämä on just tämä, että ihmisillä on niin vahvat mielikuvat siitä, miltä jonkun alan tyyppi näyttää, on sitten vaikka kirjanpitäjä tai asianajaja tai... Just näin, kyllä siinä niin kuin selkeitä mielikuvia oli piirretty. Sä lähit sitten kuitenkin sinne teidän omaan leipomon duuniin. Miltä se sitten näytti? Joo, kyllä mä sinne palasin niin kuin semmoiselle muutoksen innolla, että mä haluan vähän niin kuin, että tämä näyttää niin kuin, että tässä on rock'n'rollia ja tämä on vähän niin kuin, mieluummin taas niin kuin mainostoimistolta näyttää kuin leipomolta ja sitten lähdettiin käytännössä sitten niin kuin toteuttaa meidän niin kuin eka brändiuudistusta käytännössä melkein heti. Minä vuonna tämä oli? 2008. 2008. Joo. Ja sitten mun opiskelukaverit Jyväskylästä Timi-akatemialta, ne oli perustanut mainostoimistoja ja ne teki meille sitten brändiä ja siinä oli paljon semmoista niin kuin yhdessä tekemistä vielä siinäkin Miltä se liiketoiminta näytti siinä vaiheessa? Te teitte siis ihan niin kuin leipiä myymälöihin vai teidän omasta myymälästä vai? Meillä oli siis vähittäiskauppa, Hämeenmaa oli meidän niin kuin suurin asiakas ja sitten Keskon K-kauppiaita alueellisesti, mutta 2000-luvun alussa itse asiassa niin saatiin PK-seutu auki, että tämä oli Tammiston sittari ja Ison Omenan sittari, mitkä taisi ekana ottaa leipää. Hertta myöskin muistaakseni. Joo, mutta sieltä se niin kuin pikkuhiljaa. Niin, miten sun perheenjäsenet otti vastaan tämän sun uuden energian ja mullistuksen, mitä sä toit mukana?
No varmaan eihän siellä ollut meistä. Mun isoveli oli duunissa, mutta se ei taas tehnyt sitä puolta ollenkaan. Ja sitten isukki oli tietysti se ymmärsi oman vajavaisuutensa näissä asioissa, että se ei ole markkinoinnista käytännössä ymmärtänyt juuri mitään. Niin se varmaan katsoi vähän kauhulla, mutta samaan aikaan mikä on ollut mulle tärkeää ehkä sieltä alusta lähtien, että se on jostain syystä kuitenkin luottanut siihen meidän tekemiseen, ehkä sieltä ihan alusta lähtienkin. Ja vaikka meillä ei olisi ollut varaakaan markkinoida tai tehdä sitten brändiuudistusta, niin se ei kuitenkaan sanonut, että ei tehdä. Että se ei on se varmaan pari kertaa purru hammasta, kun tuossa on tullut kaiken, etenkin siellä alkuvaiheessa oli kaiken maailman vähän tyhmiäkin juttuja, mut varmaan siinä mielessä aika hyvin otti vastaan. No vähittäiskauppa kasvoi ja sitten tuli tuotantopuolellekin jo kasvun esteitä. Mitä tapahtui? No siis varmaan vuosi 2012-2013. Silloiset toimitilat oli tosi vanhat, pienet. Niihin olisi pitänyt tehdä aika isoa remonttia. Silti me ei ole saatu kapasiteettia enempää. Niin siinä vaiheessa me ruvettiin miettimään, että otetaanko se seuraava loikka. Että katsotaan, mihin tästä koko hommasta voisi olla. Ja niin me sitten päädyttiin Kotikonnuille Vääksyyn rakentaa uusi leipomo 2014. Kävikö siinä vaiheessa mielessä toiminnan lakkautus ollenkaan vai oliko se aina vaan silleen, että puntaroidaan mihin investoidaan? No tavallaan se oli semmoinen päätös, että vaihtoehdot, että joko lappuluukulle tai sitten, tai ei siinä ei olisi ollut tulevaisuutta siinä paikassa. Niin se oli selkeä, että joko lopetetaan kokonaan tai sitten mennään eteenpäin. Ja puntaroitiinko sitten nyt tosissaan, niin ei välttämättä. Kyllä se mun mielestä oli jotenkin aika selkeä päätös, että mennään eteenpäin. Miten se tilanne ratkesi? Olitte kuitenkin taloudellisesti aika heikoilla vielä sitten siinä 2014 vuoden paikkeilla. Joo, siis sehän oli toiminimiyritys vielä siihen asti. Ja ihan tosi? Joo, että se oli iskän pumppu siinä kohtaa ja sitten 2013 perustettiin osakeyhtiötä uutta projektia varten ja tultiin veljekset osakkaaksi. Nuori veli ei päässyt silloin vielä, kun se ei saanut yrittäjälainaa, kun se oli opiskelija, niin se ei saanut Finnveralta sitä pahvia silloin ja hyvin pienellä osakepääomalla lähdettiin liikenteeseen. Ja siihen kävi niin, että mä ihmettelen, miten pankki luotti sen verran, että se sai ne lainat järjestyä ylipäätään siihen investointiin. Toki oltiin me kasvettu ja tehty pientä tulosta kuitenkin koko ajan plussaa. Niin onhan se nyt joku historia, mutta siltikin niin me mentiin tosi limiteille siinä sitten, että jos meidän kustannusarvio oli 750 000 siitä ja meillä oli liikevaihtoa 866 000 ja samaan aikaan kävi niin, että se paisui se investointi sinne, se varmaan loppuluku oli joku 1 050 000 ja sitten se vähän myöhästyi ja kaikkea tällaista, niin kyllä me mentiin siinä tosi veitsenterällä ja mentiin itse asiassa 2 ekaa täyttä vuotta tosi veitsenterällä sitten vielä Vääksyssäkin. Vaikeina aikoina se tuki on ihan super tärkeä. Tuossa on ollut tietysti veljet ja isä mukana. Millaista on ollut tehdä duunia sun broidien ja Fajan kanssa? Mitkä on ne parhaat hetket? Siis onhan se perheyrittäjyys se vähän perversia hommaa toisinaan. Siellä tunne ohjaa paljon enemmän päätöksentekoa monesti kuin järki. Niin, mutta sitten samaan aikaan ehkä ne parhaat hetket on sitä, että me ollaan oikeasti yhdessä kuitenkin pystytty tuohon. Ja mä oon sanonut sitä aikaisemminkin, että perheyrittäjyys on perseestä ja tarkoitan sillä justiin tätä, että siellä häröillä aika paljon ja on paljon intohimoja ja olisi kiva, että se keskustelu ei olisi niin italialaista aina, vaan kuunneltaisiin vähän enemmän ja puhuttaisiin vähemmän. Niin silloin kuitenkin, kun on tiukkaa, niin siitä perheestä on aika iso voima, että sä pystyt sitten jakamaan sitä vastuuta ja silloin myöskin niistä vaikeuksista päästään ehkä helpommin yli. Et en mä yksinkään haluaisi yrittää. Oliko teillä mitään ulkopuolista jeesiä tai oliko sulla jotain mentoreita tai kenen kanssa sparrailit sitten perheen ulkopuolella? No ei suoraan semmoista sparria, paitsi että no joo, se on nykyään ehkä enemmän sparrikumppani. Meidän mainostoimiston Mikko, mikä tuli itse asiassa, me vaihdettiin mainostoimisto myös ja me uudistettiin koko brändi, kun me muutettiin Lahdesta Vääksyyn, mikä oli aika iso riski. Me tehtiin ihan erinäköinen brändi ja
niin Mikko on ollut mulle silleen sieltä alusta lähtien, kun me on tuota brändiä tehty nyt 11 vuotta, tätä niin kuin nykyistä viipurilaista, niin se on ollut semmoinen ehkä niin kuin tärkein sparrikumppani liiketoiminnallisissa asioissa, mutta sitten samaan aikaan toki on niin kuin yrittäjäkollegoita, kavereita, ystäviä, kenenkaan sitten niin kuin vuorotuspuheluita on otettu milloin mistäkin aiheesta. Mikä visio sulla oli sille uudelle brändille siinä vaiheessa? Mitkä oli ne kulmakivet, mitkä ohjasivat sitä muutosta? Selkeys ja tietynlainen jopa minimalistisuus ja mulla on muuttunut vähän myöskin se, että miten mä brändeistä ajattelen, mitä mä ajattelin silloin. Tärkeää oli se, että se näyttää vähän eriltä mitä muut, se on tunnistettava ja niin, tavallaan se identiteetti olisi niin kuin mahdollisimman vahva. Ja sitä ei ollut tavallaan, meidän aiempi brändi se oli siihen aikaan tosi ehkä nykyaikana ja uusi ja hieno 2008-2012, mutta samaan aikaan niin siellä oli tosi moni asia myös pielessä. Niin joo, mutta sellainen siitä on muodostunut ja mun mielestä tehtiin niin kuin oikeat linjoja. Se mainostoimistohan valikoitu siihen niin kuin itse asiassa niin kuin sosiaalisen median tavallaan kyvykkyyksien perusteella. Okay. Et siihen aikaan oli supermarket-kauppiaana yksi Ketolan Juha Vääksyssä ja sitten se samaan aikaan, kun me rakennettiin leipomo, niin se sai pestiin, se lähtikin sittarikauppiaksi Hämeenlinnaan ja sitten tämä mainostoimisto teki siitä Suomen tykätyimmän ruokakaupan. Muistan. Tosi nopeasti. Ja sitten mä kysyin Juhalta, että ketkä näitä niinku tekee, että mikä juttu tämä on. Ja joo, että nämä on mun opiskelukavereita tuolta. Ja, että mä oon lukenut niinku kaikki mahdolliset sosiaalisen median niinku kirjat, mutta aina kun mitä sieltä on tullut neuvoja on tehty, niin ne on ollut niinku aina oikein. Niin sitten mä olin että vitsi, että tämä on nyt se, niinku, siis aikahan oli aika eri 2014, niinku jos ajatellaan vaikka someroolia. Niin, että siellä oli paljon ansaittavaa siihen aikaan vielä ja edullisesti ansaittavaa. Et se oli siis sitä aikaa, kun kävin puhumassa jossain ja sitten kysytään, että kannattaako sinne Facebookiin nyt mennä. Sä olisit yllättynyt, noita keskusteluita käydään edelleenkin. Believe it or not. Toivottavasti joo, vähemmän. 2016 oli teille ihan mieletön vuosi. Te saitte vuoden elintarvikepalkinnon. Mitä tapahtui ja miten se muutti teidän bisnestä? Joo, puhtikaura. Vitsi, mikä niin kuin häröprojekti se. Kun tietäisikin vaan raatilaiset, miten sinne on mukaan menty. Ei siis se oli, mä sain käsiini semmoista valkoista pulveria meidän paikalliselta myllyltä, Vääksyn myllyltä. Puhutaan jauhoista. Joo, leipäjauhoista. Joo, siis kun nimenomaan siis se toi mulle niin kuin pussissa, missä luki powder oats ja smoothien ynnä muuta ... ja parasta ennen. Ja se siis Kari myi sit Vääksyn myllyn sieltä puodista. Ja. Sitten mä sanoin, että okei, mitä tämä on? Ja sitten se selitti, että mitä se on ja että joku mylläri tekee sitten tuolla ja hän vaan myy sitä. Ja no okei, no eikö sitä voisi niinku tuotteistaa vähän fiksummin tai paremmin. Ja sitten mä otin siihen mylläriin yhteyttä ja sitten mä niinku aluksi luulin, että se tekee sen, mutta ei se tehnytkään sitä, vaan yksi toinen mylläri teki ja se osti sen sieltä ja myi tänne. Ja sitten mä pääsin niinku sinne alkulähteille ja sitten mä rupesin miettimään, että miten mä niinku tuotteistaisin tämän. Ja sittenhän niinku, siis konseptihan oli se, että se oli kaurapuuteri nimeltään sitten, mikä oli niinku meidän työnimi. Mutta siitä tuli sitten puhtikauran niin tuotemerkki. Ja konsepti kylmäneste, kaura on käsitelty siten, että sä saat sen blenderissä tai siis tuossa shakerissä, se liukenee kylmiin nesteisiin. Saat sen ravistettua ja juotua sen puuro. Eli käytännössä ehkä semmoinen niin tosi nopea juotava kaurapuuro, mikä ei, tämäkin oli yksi asia, niin kuin mitä käytiin läpi, että kannattaako myydä juotavaa kaurapuuroa. Ei kuulosta hirveän kivalta ja me ollaan puurokansaa kuitenkin, että dadaa. Niin pitääkö niitä perinteitä sitten alkaa sörkkiä? Joo, mutta siis se puhtikaura sitten me onnistuttiin voittamaan se kilpailu ja mehän saatiin ne niinku voitto. Se oli niinku tyyliin, se oli taas joku hähmäinen tammikuu. Lähetettiin, me oli prototyyppipakkaukset ja laitettiin sinne raatiin ja sitten me päästiinkin jatkoon ja sitten päästiin seuraavaan vaiheeseen ja sitten tulikin jo niinku se, että me ollaan päästy finaaliin ja 2 viikkoa aikaa ja se oli yleisöäänestys siihen aikaan. Sitten me masinoitiin meidän some. Ja me saatiin eniten ääniä ja voitettiin se koko juttu. Ja sitten me saatiin huhtikuun puolessa välissä tietoa, että no niin sitten niin pitäisi olla elintarvikepäivässä toukokuun 17. päivä, niin 700 purkkiä sitten kamaa. Ja sitten me ollaan nämä prototyyppipakkaukset.
pakkaukset, että tulee vähän kiire. Ja sitten me saatiin niin kuin just edeltävänä päivänä tyyliin ne pakkaukset, että me saatiin ne sinne jaettua medialle ja kaikille vieraille ja sittenhän se menikin niin kuin valtakunnalliseen jakeluun kesäkuun alusta heti. Te saitte ihan super paljon kehuja siitä pakkauksesta. Miten tärkeää sun mielestä on panostaa tuommoisten tuotteiden ulkonäköön siinä pakkauksessa? No siis pakkaus on meidän niin kuin tärkein yksittäinen media. Niin kyllä siihen totta kai silloin pitää panostaa. Ja sitten samaan aikaan, kun katsot kaupan hyllyä, niin sieltä ei ole niin helppo erottautua. Ja mitä vähemmän sulla on rivejä siellä, mitä vähemmän sulla on tuotteita, että jos sulla on se yksi, niin kuinka se nousee sieltä esiin. Niin ei se niin kuin helppo keissi ole, mutta se on hyvin, hyvin tärkeä. Se avasi S-ryhmä ja Keskon teille. Joo, ne meni niin kuin, ja siis mehän pakattiin se itse, se pulveri sinne käsin. Ja ekat 25 lavaa tilas S ja Kesko tilas 26 ja S tuli heti perään seuraava 25 lavaa. Ja, et siinä niin kuin mätettiin taas yötä päivää niin kuin silloin sitä hommaa ja oli niin kuin tutut töissä suurin piirtein. Toi on ihan super mielenkiintoista miettiä tavallaan tuota prosessia, mitä tapahtuu tuotekehityksessä ennen kuin se menee markkinoille, kauan siinä kestää ja milloin tulee hoppu ulkoisista paineista ja niin kuin toimiiko se, onko se oikeasti mitä kuluttajat haluaa. Mä oon ymmärtänyt, että sä testaat kaikki uudet tuotteet sun lapsilla. Onko tämä totta? Siis kaikki, nykyään mä en enää tee muuta kuin leipää. Okei, jutellaan kohta siitä. Joo, mutta se on niin kuin mun ensimmäinen testilabra, jos lapset tykkää. Ja siis se polkuhan menee niin, että jos mä vien uunituoreen leivän himaa ja lapset syö sitä ja sitten mä kysyn, että no mitä mieltä, jos ne sanoo, että no ihan hyvää tai ok, niin mä tiedän, että se ei ole niin kuin hirveän hyvää. Mutta sitten jos ne niin kuin pyytää saada lisää, niin se on niin kuin se merkki, että okei, nyt se oli niin kuin oikeasti hyvä, että ne ei vaan niin kuin kohteliaisuuttaan viitti pahoittaa mun mieltä, että iskä, että yritän nyt vähän edes. Ja sitten parhaassa tapauksessa ne saattaa mennä itsekin jopa tekemään lisää, niin se on niin se hyvä merkki. Mutta sitten samaan aikaan, niin mä puhun niin kuin toisen voitelun taktiikasta leivässä. Eli kun sä teet sen, sulla on se, niin kuin se sun oma luomus siinä ja sä maistat sitä, niin sä et ikinä päätä siinä vaiheessa, kun sä teet sitä ekaa leipää, että teenpä heti perään toisen. Vaan se tulee niin kuin, jos se on niin hyvää, niin sä teet sen automaattisesti, vaikka ei sun pitäiskään, mutta sun on pakko saada vähän lisää. Ja niin pitkään, kun se tuote, jos siinä kondiksessa näin käy, niin se ei ole valmis. Ja se on niin kuin, tää nyt meni jo tuotekehitykseen. Ei kun ihan sika hyvä. Sä oot sanonut Leipurin päiväkirjoissa, että yleisin palaute, mitä suomalaisilta kuluttajilta saa, on ihan hyvää tai ei pahaa. Miten, jos sulla on tietysti niin kuin hyvä sounding boardi niissä lapsissa, mutta miten sä saat suomalaisilta palautetta sitten, että mikä toimii ja mikä ei? Ja siis kun tuo niin kuin perisynti myös itselleni. Että meidän Vääksyssä, meillähän on myös tavallaan kahvileipä ja konditoriapuoli ja tytöt kehittää siellä juttuja ja sitten ne kyselee ja ne on mua niinku ruoskinut siitä, että jos mä maistan, niin ihan hyvä tai ei paha. Ei paha. niin tavallaan se on niinku se kehu, minkä mä sanon. Ja se on silleen, että no voisit antaa pikkasen enemmän tulosantia, että mihin suuntaan, mitä sä kaipaat lisää, mitä pitäisi poistaa. Niin siinä on niinku pyrkinyt kehittämään, että antaisi vähän enemmän. Mutta suomalaisethan helpommin, kun ne kehuu tuotteita suoraan, esimerkiksi tuotteen, niin varmasti helpommin ne haukkuu niitä muille. Me ollaan reippaampia sanoa, mistä me ei tykätä. No, tulee niitäkin palautteita tietysti suoraankin. Sitten tuli Outlaws. Voitko kertoa siitä vähän lisää? Joo, se puhtikaura häröilyn jälkeen, niin mä olin just silloin, mä olin niin kuin riittävän nuori ja naivi ja luulin olevani riittävän kokenut, että mä pystyn tähän. Ja mä perustin käytännössä spin-offin siitä puhtikaurasta, koska tämä menee Suomessa ja mä tutkin markkina missään päin maailmaa, että tämmöistä pulveria, että miksi sitä ei myydä. Että meidän pitää nyt tuotteistaa tämä ja kansainvälistää ja tehdään niin kuin, tavoitella tehdä maailman kovin kaurabrändi, ei isoin, mutta maailman kovin ja Outlawsi, kyllä sillä mennään. Minkälaisia asioita tapahtui sitten sen rakentamisessa? No ensimmäinenhän, mitä siinä tapahtui, niin siihen sokaistui siihen tavallaan Suomen menestykseen sen puhtikauran osalta, että jos me olisi tuotu puhtikaura markkinoille omin avuin ilman sitä kilpailua, niin sehän ei olisi niin kuin kaupallisestikaan menestynyt. Se olisi jäänyt ihan niistä tuotteeksi. Ja mitä sille sitten tapahtuikin, se näivetty pikkuhiljaa. Mutta vieläkin kysellään kyllä.
niin se on ehkä se ensimmäinen, niin kuin että oli vähän sokea sille, mitä teki. Mutta sitten ehkä se kansainvälistyminen, niin jotta se on mahdollista, niin sulla pitää olla joko pääomat kunnossa ja niin kuin taustat kunnossa tai sitten sulla pitää olla niin kuin riittävästi myös jo niin kuin paikallista tai kotimaista toimintaa, jotta se vienti on mahdollista. Kyllä mä sen melkein niin näen. En mä sano, että ei pidä suoraan KV:ksi yrittää, mutta se ehkä se polku, että miten se KV sitten tapahtuu, niin se olisi voinut olla vähän fiksummin mietitty. Te investoitte aika paljon rahaa Outlawsiin. Joo, kyllä se oli, niin mikä on paljon ja mikä vähän, mutta kyllä se meille niin kuin 200 tonnin oppirahat jätti, mitä kassasta maksettiin ja mitä ei tulla koskaan saamaan takaisin. Ja siinähän kävi myös sitten niin, että se ensimmäinen vuosi hakattiin päätä seinään ja oletettiin, että kyllä se tästä lähtee ja sittenhän se hukkuu se konsepti, kun sä oot vähän sokea, niin sä et oikein enää edes tiedä, että nyt pitäisi markkinoida, mutta miten me tätä markkinoidaan ja pieniä resursseilla tehdään, niin se oli vaikeaa, mutta sitten sehän myytiin tai siihen tuli uusia omistajia käytännössä ekan 1,5 vuoden jälkeen ja niistä mä ajattelin, että no nyt on semmoinen poppo, että kyllä niin kuin, että tässä on nyt oljenkorsi, mihin kannattaa tarttua ja lähdettiin rakentamaan sitä yhdessä, mutta se nyt päätyi sitten niin kuin monet yhteisyritykset sitten päätyy, että oli eriäviä näkemyksiä, mutta myönnän myös sen, että mä en ollut oikein, se oli ihan eri maailma, mistä puhuttiin. Tavallaan, että mä oon niin kuin maalta lähtöisin ja jalat maassa ja pitää puhua totta ja ei ylimaalata, vaan ollaan realisteja ja nöyriä, niin sitten tavallaan kun piti lähteä sitten startup-pensselillä piirtää vähän isommin, niin se ei jotenkin istunut ehkä mun piirtaa hirveän hyvin. Ja sitten siinä meni se vähän vajaa vuosi ja sitten tieterkani. Outlawsi Ruotsissa yritettiin niin kuin aika isostikin sitä niin kuin saada henkiin, mutta kyllä se nyt näyttää siltä, että se on niin kuin henkitoressaan. Suomen Outlawsia ajettiin alas syksyllä ja sitten Ruotsissa ne etsi ostajaa tai sitten se ajetaan niin kuin tämmöiseen pöytälaatikkoon. Mutta Outlawskin voitti kuitenkin kansainvälisiä kisoja. Sä mainitsit tästä puhtikauran vauhdista. Lontoosta kävitte nappaa kauraprotskun jäätelön voiton World Food Innovation -kisasta. Onko tämmöiset niinku erilaiset kansainväliset tai suomalaiset kisat semmoisia, mitä sä suosittelet? Totta kai siis kaikki näkyvyys, mitä voit saada KV:stä. Siis paljonhan on niinku sattumallakin tilanteissa sijaan, että se mitä on oppinut, että mitä enemmän teet, niin pitäisi vaan oppia löytää ne tärkeät jutut, että sieltä niin kuin onnenkantamoisilla on aina tarinoissa monesti niin kuin jonkinlainen niin kuin rooli, mutta se itse asiassa me ensimmäisen kerran voitettiin 2018, kohan se oli, niin kuin paras uusi elintarvikebrändi, se oli se sama Skaba, ja sitten me ilmoittauduttiin seuraavanakin vuonna uudestaan sinne, mutta me oltiin niin kuin 2018 World Food Innovation Awards, maailman niin kuin paras uusi elintarvikebrändi palkinto. Ja itse asiassa silloin, kun mikä on hauskaa, en tiedä muistatko, mutta mä olin sinne Lontooseen menossa ja sitten sä itse asiassa istuit, mä en ollut varannut paikkaa koneesta. Mä istuin siihen ykkösriviin, tää on vähän niin kuin businessluokka, Norwegianin koneessa, missä ei ollut businessluokkaa. Ja vaan sen takia, että varmaan se oli ainoa paikka, mikä oli vapaana, mä jouduin siihen. Ja sitten mä katsoin, sä istuit silloin viereen. Mä katsoin, että jotain tuttuu tuossa Mimmis on ja mä olin nähnyt tyyliin, kun sä olit 7 vanha edellisen kerran. Niin se oli hauskaa. Sitten mä katsoin, että en mä tiedä kehtaanko mä sanoa, kun sä istut siinä ihan viereen. Ja sitten mä katsoin, kun sä laitat puhelimesta ton lentomoodin päälle, niin siinä lukee Nelli. Mä sanoin, että ei saatana ton se. Nyt mä uskallan puhua. Sori, mä stalkkasin sen verran niin kuin näin silmällä. Ei, kun mä muistan tosi hyvin ja mä muistan vielä, miten innoissaan mäkin olin siitä Outlawsin brändistä, koska se oli just tavallaan sitä, mitä itse asiassa nytkin näkyy aika paljon elintarvikealalla semmoista aika niin kuin jotenkin räväkkää ja näyttävää brändäystä. Ja mä muistan, että se kiinnitti mun huomioita ja se oli niin kuin hauska yhteensattuma. Joo, ja siis sehän niin kuin Outlawsikin brändi tehtiin sitten, niin kuin se tehtiin kerran ja se tehtiin heti perään melkein uudestaan. Okei. Okay. Ja sitten se tehtiin, mä en enää ollut mukana, se tehtiin vielä uudestaan. Okei. Okay. Mutta mun mielestä se niin kuin meidän kakkosbrändi oli kaikista makein. Että jos siitä olisi vaan osattu ottaa irti se, mitä pitää ottaa.
Ja sitten samaan aikaan se Outlaws olisi pitänyt saada heti isosti. Mä luulen, että jenkkimarkkina olisi ollut se oikea, niin kuin missä se olisi voinut lähteä kotelosta. Kyllä. Mutta joskus toi on vähän silleen, että yritetään pelastaa uudelleen brändäyksellä asiaa, jolle ei välttämättä ole sitten kysyntää tai markkinaa tai ei olla oikeaan aikaan tai muuta. Ja joskus se toimii, joskus se herättää sitä semmoista uutta aaltoa, mutta ei se aina ole se viimeinen oljenkorsi, mitä kannattaa kokeilla. Ei se ole joo. Ja kyllä mä siihen ykkösbrändiinkin olin niin kuin tyytyväinen. Niin. Sä palasit sitten kuitenkin leipomolle ja nimenomaan taikinan ääreen. Miltä sun arki näytti sitten? Joo, se oli 2019 täysin niin kuin loppuun palamisen kynnyksellä. Mä olin väsynyt siihen niin kuin ketuhännän vetoon silloisessa firmassa, eli Outlawsissa, ja sitten samaan aikaan niin sosiaalisesti täysin kuollut. Jotenkin ei jaksanut enää niin kuin jutella ihmisille, ja tavallaan kun mä kuitenkin, mulle on vähän bensaa se niin kuin sosiaaliset kontaktit, ja mä tykkään olla ihmisten kanssa, niin silloin vaan oli niin kuin ihan loppu, että hei vittu, mä en jaksa jutella kellekään. Ja sitten meillä tuli vielä, se oli aika sotkunen se loppu siinä vielä, niin mä olin niin puhkia loppu. Ja tietysti kun se oma lapsi meni sillä niin kuin pesuveden tai lapsiveden mukana niin kuin käytännössä roskiin, niin se on tosi koville. Mutta sitten mä menin leivomolle takaisin, että saanko mä tulla tänne takaisin ja nyt tuut sieltä äkkiä, että ihan oikeasti, että tästä ei tule enää mitään. Että nyt niin kuin pidä itsesi kondiksesi. Ja mä menin siis leipomaan. Mä leivoin eka kesän ihan niin kuin kädet taikinassa vaan pyöritin leipää, mutta sitten niin kuin syksystä lähtien heti 2019 mä otin niin kuin tuotekehitysvastuun ja siellä niin kuin raaka-aineesta sinne kaupahyllyyn ja sitten se markkinointimyyntipuoli, niin se oli niin kuin se mun putki, mutta onneksi mun ei tarvinnut tehdä sitä heti, vaan mä sain sen kesän niin kuin painaa ihan vaan fyysistä hommaa, eikä tarvinnut ajatella niin kuin liikoja. Se tekee yleensä ihan hyvä laittaa aivot narikkaan ja vaan painaa joskus pitää buutata, että se on tärkeää. Mutta kyllä mä oon niinku huomannut sen itsestäni, että tavallaan hyvä ja huono asia, että heti kun tulee liikaa semmoista joutokäyntiä, niin aivot kyllä niinku käy semmoisella hyrrällä, että jotain pitää tehdä. Ja sen huomaa, että heti kun sä annat vähän enempi aikaa, niin ideoita alkaa tulla. Ja niitä on sitten toteutettukin. Miten sä teet vaikeita päätöksiä? Minkälainen ajatteluprosessi sulla on niissä? Hyvä kysymys. Mikä on vaikea päätös? Niin, esimerkiksi toi, että sä palasit sitten tekemään jotain ihan muuta. No vaikea, se oli varmaan se niin kuin paluu juurille. Mähän siis lähdin kaurajuttuihin paljon sen takia, että mä olin ihan kypsä siihen leipomotouhuun. Sehän se niin kuin ehkä se lopullinen syy oli, että miksi mä halusin jotain muuta. Että nyt mä en jaksa enää tätä, että mä oon yötöissä ja leivon tätä hiton leipää, eikä tästä oikein jääkään mitään. Ja, niin piti päästä siitä eroon, kunnes sitten se ruoho ei ollutkaan siellä toisella puolella hirveän vihreämpää. Ja sitten ihan jeeshän tämä, että oppi arvostaa niin kuin perusasioita, että perheyrittäjyydessä, mikä on kuitenkin hyvä asia, että niin kuin esimerkiksi luottamus on kunnossa, se on niin kuin oletusarvo, että se on kondiksessa, niin sieltä kyllä me niin kuin vaikeita isoja päätöksiä taas muuten tehdään varmaan niin kuin hyvin pitkälti kollektiivisesti tai yhdessä, että ei meillä niin kuin mittaluokan isoja investointipäätöksiä vaikka niin tehdä yksin. Mutta sitten omassa elämässä tietysti vaikeat päätökset on oma juttu. Pakko tehdä itse vissiin. Niin, näiden sivujuonteiden aikana kuitenkin Väksyssä viipurilaisella meni aika hyvin. Te nelinkertaistitte liikevaihtoa ja siellä oli taas aika tehdä isoja investointeja ja siirrytte sitten vähän tasaisempaa kasvuun siitä eteenpäin. Joo, siis kasvukäyrähän on ollut, jos ajattelee sen niin kuin aikajänteen, mikä tuntuu niin kuin hiton pitkältä ajalta, että me ollaan niin kuin 11 vuotta tulee nyt kesällä Väksyssä täyteen. Me lähdettiin Lahdesta, meillä oli 866 000 liikevaihtoa, viime tilikaus 5,3 ja on vähän silleen, että pikkuhiljaa tässä mennään ja pidetään vähän käsijarrua ja näin. Mutta samaan aikaan, niin en mä tiedä, ei kaikki kasva. Ei. Ja se on niin kuin, se kasvu on tullut niin kuin hyvistä päätöksistä ja oikeista päätöksistä kuitenkin. Ja tässä välissä on ollut koronaa ja sotaa ja niin kuin oikeasti vaikeita aikoja suomalaisille yrittäjille. On siis tosi hankalia. Että siinäkin tavallaan me ei oltu ikinä päätetty, että me ei myydä esimerkiksi ravintoloille tai sairaaloille tai kellekään muulle horekapuolelle, vaan me keskitytään vaan vähittäiskauppaan. Se on vaan ajautunut niin sitten tuossa koronan kohdalla, niin sehän oli meille niin kuin
oikea päätös. Ei ajateltu, että tämmöinen voisi tulla, mutta se, mikä oli joskus päätetty, niin olikin meille niin kuin etu sitten siinä kohtaa. Ja toki sota ja toi karmeus, mitä siellä on, niin se haasto taas. Ja sitten samaan aikaan, että aina kun tullaan tuommoisesta kriisistä yli, niin ne, ketkä sen kriisin kestää ja selviää tai pystyy ottamaan siinä aikana markkinaosuutta, niin ne on myös sitten, kun se normiaika alkaa, niin vahvempia kuin muut. Se on just näin. Viime vuonna Viipurilainen täytti kunnioitettavat 100 vuotta ja sä sanot, että yritys näyttää nyt omistajien näköiseltä. Mitä sä meinaa? No, hyvä sanoa itse, kun on kaikki somejutuissa niin kuin se kasvo, kuka siellä puhuu, niin varmaan pitäisi jäävätä itsesi. Ei. Mä toivon, että se näyttäytyy, että se on aito, ehkä vähän hauskakin ja lämmihenkinen. Että tavallaan ehkä semmoinen, niin kuin, kai se on sitten jonkinlainen hyvä perhe, niin. Mikä siinä niin kuin tulee itselle niin kuin mieleen. Jutellaan vähän tuosta markkinoinnista lisää. Aika useissa artikkeleissa teitä kehutaan tietysti hyvistä tuotteista, ruis- ja juurileivistä, mutta myös näyttävästä somemarkkinoinnista, mitä säkin olet tässä nostanut. Minkälaisia erilaisia tempauksia te olette kokeillut ja mitkä on ollut hauskimpia tai tuottavimpia? Niin, se tuottavuus on aina vaikea. Mitata, että miten se... No jutellaan, mitkä oli aika hauskoja ja kivompia toteuttaa. Yeah. No siis korona-aikaa esimerkiksi, niin puhtikaura oli oma hauska keissinsä, mutta sitten ehkä puhtikaura oli, se oli niin kuin kokonaan oma keissinsä, mutta korona alkoi, niin sitten me niin kuin mietittiin, että kun kaikki oli niin saatanan synkkää, että mitä me nyt niin kuin tehtäisiin, että no pitäisikö niin kuin positiivisia uutisia tehdä. Sitten me päätimme, että tehdään positiiviset uutiset ja mistä kerrotaan? No ei kerrota meistä mitään, että kerrotaan vaan muuten kaikesta. Kehutaan muita ja annetaan olla ja sitten me ruvettiinkin sitä tekemään ja tehtiin aika monta jaksoa sitä ja siitä tuli se mun mielestä ihan hyvä mieli, kun niitä katsoi ja teki siinä aikana. Että en mä välttämättä itse niitä halua katsoa ainakaan enää. Mutta toi on oikeasti tosi hyvä pointti. Silloin varsinkin, kun haetaan tunnettuutta tai halutaan lisätä sitä, niin nuorille tai pienille brändeille, pk-yrityksille on ehkä paras ratkaisu on assosioida itsensä niin kuin positiivisiin asioihin. Että jos sä saat ihmiset, kuluttajat niin kuin laskemaan, että okei, että te plus hyvät uutiset on niin kuin jollain tavalla positiivinen valo tässä synkkyydessä tai haastavassa ajassa, niin kyllä sillä on aika paljon voimaa. No ja itse asiassa ton, niin kuin, mä opin myös niin kuin, 2014 jälkeisenä aikana, kun mainostoimisto vaihtui ja Mikon kanssa on juteltu, niin ylipäätään se, että kaiken markkinoinnin pitää olla positiivista. Et me oltiin vähän niin kuin se ennen sitä niin semmoisessa vastakkainasettelusta, että kun me leivotaan suomalaisista jauhoista ja tai niin kuin lähimyllyn jauhoista ja tiedetään viljelijät ja sitten isot leipoo siihen aikaan vielä ulkomaisista jauhoista ja sitten oli vähän silleen, että perkeleet ei tämä nyt näin voi mennä. Et vähän niin kuin sapeleet tavallaan kalisteltiin ja siinä oli joskus vähän mun mielestä niin kuin nega-sävy siinä meidän viestinnässä, niin kyllä niin kuin ne hyvät jutut on, mitä täällä pitää nostaa ja kyllä mä oon sitä mieltä, että ylipäätään se, että hyvikset voittaa lopulta. Mä toivon ja uskon vakaasti niin kyllä ihmiset haluaa kuitenkin positiivisia juttuja, vaikka se ei aina siltä näytä. Tai siis ei näytä toi niin kuin maailmanmeno siltä. Se on kyllä näin. Te olette tehnyt paljon yhteistöitä paikallisten organisaatioiden ja henkilöiden kanssa. Esimerkiksi Lahden Pelikanssin kiekot on vaihdettu teidän leipiin. Joo, on tehty kaikkea tavallaan meidän niin kuin perustoiminta on ollut se, että pyritään niin kuin paikallisesti sille yhteisölle tuomaan hyvää. Ja tässä tapauksessa niin Pelikanssi on tietysti se näkyvin media ehkä niin kuin ne puhuu itse, että on pörssiyhtiön näkyvyys, mutta PK-yritys, niin siinä on paljon sitä, mutta on hassuteltu, siellä on hassuteltu TikTokissa, on leivottu leipää milloin mistäkin nesteistä ja Speedo 10 on ollut tämmöinen, että jos saatiin 10 000 seuraajaa, niin mä lupaan juosta 10 speedoissa ja on niin kuin luvattu törkeitä. Ja toteutettu. Toteutettu, nyt on 5 kertaa juostu Speedo 10 ja me on kerätty joku 13 000 euroa niin kuin Asikkalan Raikas juniori
peli kanssa niin kuin yhteisölle siinä. Että tavallaan niissä asioissa, mitä tehdään, niin pyritään, että se, niin kuin, se tuo yhteisölle jotain hyvää ja hyvää mieltä ennen kaikkea. Te olette myös tehnyt tämmöisen Charlie's Chocolate Factory inspired Pleikka Vitosen jaon. Miten se meni? Kokeiltiin itse asiassa. Me piilotettiin siis Pleikka-lahjakortti yhteen leipäpussiin, mikä lähti kauppiaan palasilla viime syksynä. Ja siis siihen kävi niin, että sitä ei löytynyt. Älä vitti! Joo, eikä? Se on varmaan mennyt hävikkiin. Tai sitten joku mummo on löytänyt niin se. Niin se ei ole tajunnut, että mikä juttu tämmöinen. No mikä on ollut tuottavin kampanja? Millä on oikeasti tullut niin kuin liiketoiminnalle jotain hyötyä? No siis nyt tämä viimeisin. Viimeisin, eli tuo menestysreseptikilpailu, niin kyllä se on niin kuin näkynyt merkittävämmin kuin mikään tähän asti siis tehdyistä. Kerro vähän lisää. Eli SN suomalainen menestysresepti telkkariohjelma, missä haetaan alle 80 miljoonaa vaihtavilta yrityksiltä uusia ideoita niin kuin kaupan hyllyyn. Niin kuin me onnistuttiin keplottelemaan itsemme siinä sinne finaaliin asti. Ja niin se on ollut semmoinen, että se niin kuin tietysti 10 jaksoa, prime time, maikkari, se lineaaritelkkarikin kuitenkin toimii vielä. Ja sitten samaan aikaan Suomen isoin retaileri, mikä on ollut niin kuin S-ryhmän, tämän kilpailun tuotoksethan pääsi nyt tammikuun lopussa niin S-ryhmän koko vuoden ykköslanseeraukseen. Eli ne panostaa siihen silloin kaikkensa ja kaikki mahdolliset mediat ja aika isolla budjetilla, että ne haluaa myydä niitä tuotteita, mitkä ne sen kilpailun myötä kaupan hyllyyn päätyy. Niin kyllä se on näkynyt sitten. Minkälaisia kanssakilpailijoita sulla oli siellä? Tuliko niistä hyviä frendejä? No kyllä joo. Itse asiassa nyt on ollut vähän aikaa hiljaisempaa. Kaikki on jäähdytellyt sen. Alkupöhinän jälkeen, niin itse asiassa just eilen mun piti illalla laittaa viesti, kun olin duunissa, että haloo, että miten kaikki menee. Oletteko te vielä hengissä? Mä olin itse duunissa, mä olin leipoa niitä hiton leipiä. Joo. Teillä on ollut paljon upeita kansallisestikin tunnettuja sanansaattajia, esimerkiksi Pekka Hyysalo ja Seppo Räty. Miten nämä henkilöt on valikoitunut ja miten se on tuonut teille? Joo, siis meidän niin kuin eniten myyty leipä, jos ei tätä sitkasta nyt oteta huomioon, niin on meidän ruisjäärä. Ja kun me tavallaan se nimi päätettiin, me on puhuttu, meidän iskä on Jyyrä ollut jossain vaiheessa. Että mietit, pitäisikö tehdä jyyräleipä, mutta ei. Sitten tulikin, että jäärä. Sitten se on aika suomalainen nimi ja me ollaan kuitenkin kaikki vähän jääräpäisiä omalla tavallamme. Ja sitten mä kuitenkin koen, että se on myös positiivinen sana kaikesta huolimatta. Niin me mietittiin siis sitä, että kuka on niin kuin Suomen jääräpäisin kaveri. Ja sitten se tuli jostain, niin kuin, että Seppo Räty. Että soitetaan Sepolle. Ja sitten Seppohan lähti mukaan, mutta sillä oli ainoastaan yksi ehto, mikä oli mun mielestä kunnioitettava. Se sanoi, että jos sen valmennettava Parviaisen etunimi nyt hukku, mutta kuitenkin Suomen maailmanennätyksen haltijanuorten keihäässä, että jos hän saa siitä osan, niin hän voi lähteä mukaan. Sehän on sille valmennettavalleen niin kuin jotain hyvää. Niin sitten Seppo lähti meille ja sitten mainostoimiston Mikko sanoi, että yksi kuvauspäivä, oliko ne Kiteellä vai Joensuussa kuvaamassa, niin sanoi, että 7 tuntia puhuttui puhelimessa ennen kuin oltiin kuvaamassa. Että tarinaa tulee. Tarinaa ja tulee. Me oltiin Sepon kanssa, tehtiin kaurajäädä, niin kuin seuraava tuote, niin uudestaan otettiin Seppo mukaan ja pääsin itsekin kyyditsemään Seppoa siinä ja niin hauska hahmo. Ja sitten Pekka taas niin kuin mietittiin niin kuin samalla kaavalla, että kuka on Suomen sitkein. Ja sitten mietittiin eri henkilöitä ja sitten mä olin, mites Pekka? Ja se Fight Back-kampanja on kyllä tosi upea. Se on kova ja niin kuin ollut itse asiassa niin kuin tosi hieno Pekka on sen vähän, mitä olen tutustua, että hieno tyyppi. Sä oot tietoisesti puhunut paljon siitä, että sä oot halunnut oppia puhumaan amerikkalaisemmin omasta yrityksestä ja teidän tuotteista. Mitä tämä meinaa käytännössä? No se käytännössä meinaa sitä, että kyllä meidän pitäisi Suomessa olla rohkeampia, meidän pitäisi olla ylpeämpiä. Meidän ruokakulttuurin pitäisi olla paljon ylpeämpi itsestään. Meillä on täällä tosi paljon hienoja juttuja, mutta sitten meillä on se ongelma vähän täällä, että jos sä kehut liikaa itseäsi, niin se aletaan kokea niin kuin
tai se koetaan ylimieliseksi tai luotaan työntäväksi. Niin silleen niin kuin terveellä ja nöyrällä tavalla, niin kyllä mä haluan sitten niin kuin tavallaan Amerikkaa siinä mielessä nostaa tänne. Otetaan heti haltuun se semmoinen niin kuin Suomen paras tai Suomen niin kuin maukkain titteli. Siis kyllä siinä on niin kuin ansaittavaa on. Mutta toki se on hienovaraista toki se tekeminen. Et se mikä tässä niin kuin, mä koen, että me ei ole niin kuin oltu, että kun Suomessa paljon puhutaan kateudesta ja sitten pohjalaisillahan se on vaan rakentavaa kateutta, että se on hyvä asia, niin siinä mielessä kulttuurissa olisi kiva, että muuttuisi vähän se, että jos uutisoidaan, vaikka nyt Ilkka Herola voitti maailmancupin kilpailun, niin siellä ensimmäisenä ja eniten luettuna uutisena on se, että näin paljon Ilkka Herolan tilipussi lihoi maailmancup-voitosta, kun sitten samaan aikaan siellä, jos sanottaisiin, että se on 2012 käynyt ekan maailmancupin ja 251 kilpailua ennen kuin se voitti ensimmäisen, niin puhuttaisiin mieluummin siitä, että se on aika kovaa duunia. Mä oon puhunut paljon tämän podin myötä kyllä tästä valtamedian asemasta tässä ja tavallaan miten se ehkä, en tiedä onko se estää tai ainakin hidastaa sitä semmoista positiivista ajattelua ja semmoista niin kuin jalompaa ajatteluyrittäjyydestä ja menestyksestä on sitten urheilussa tai yritysmaailmassa. Ja kyllä mä niin kuin toivon, että mitä enemmän näistä sitten puhutaan ja vaikka tämänkin podin myötä, niin tuodaan niin kuin semmoisia jotenkin aitoja, hyviä fiiliksiä ja ehkä semmoista rohkeutta, että se sun tarina on niin kuin vörtti. Siis kun täällähän on niin kuin varmaan miljoonia hienoja tarinoita ja yrittäjiä, ja et mistä olisi mun mielestä tosi arvokasta kertoa. Ja tuossa niin kuin, vaikka nyt Ilkan keissiä ajattelet, niin kyllähän me suomalaiset me ollaan tosi iloisia, jos joku suomalainen urheilija menestyy. Niin torille heti. Niin, että mehän ollaan niin kuin ihan tosi innoissaan siitä, että ei me edes haluttaisi niin kuin lukea sitä, että näin paljon se tilipussi karttuu, mutta kun se on nyt saanut niitä klikkauksia kuitenkin sitä niin paljon, niin sitä tarjotaan. Et mieluummin mä olisin lukenut sen, että 251 maailmankappia ja eka voitto. Tämä onkin itse asiassa hyvä aasinsilta tähän behind the scenes contenttiin, mitä tekin olette hyödyntänyt paljon tavallaan, että näyttää sitä, mitä siellä tapahtuu siellä taustalla urheilijan tai yrittäjän elämässä ennen kuin sitten se tulee se voitto tai saavutus. Te olette tehnyt tällaista kontsaa jo aika pitkään. Miten sä oot saanut tällaisen BTS-kontentin osaksi teidän arkeen? No, me tehdään aika silleen niin kuin impulsiivisesti sitä. Eli siihen ei ole mitään suunnitelmaa. On siellä jotain suunnitelmaa pohjalla, mutta kyllä me niin kuin paljon pyritään tarttua ajankohtaisiin aiheisiin ja tekee nopeat liikettä sitten sen mukaan. Et nyt niin kuin esimerkiksi TikTok on meille tavallaan, me on kohta vuosi tehty sitä ja se taas syy, miksi sitä lähdettiin tekemään, on sen niin kuin asiakasdata kertoo meille se, että me hävitään alle 3/5 markkinaa muille, niin meidän pitää pystyä niin kuin joko puhuttelemaan sitä kohderyhmää paremmin tai meidän pitää uudistaa meidän tuotteita tai tarjota sille kohderyhmälle niin kuin semmoisia tuotteita, mitä he ovat valmiita syömään. Niin kyllä se lähtee niin kuin tämmöisistä tarpeista liikenteeseen ja sitten se behind the scenes homma, niin mulla on siis suoraan sanottuna vähän huono omatunto ollut siitä, että kun mä oon ollut niin paljon esillä myöskin, niin että kun enhän mä ole se yritys, niin siellä on niin kuin muuthan tekee myöskin, niin mä haluaisin myös, niin kuin, että he kokee niin kuin tietynlaista ylpeyttä ja itsetuntoa siitä, että saavat olla meillä töissä, vaikka ei se siltä aina välttämättä siinä arjessa tunnukaan. Mutta kyllähän teillä on paljon tämmöistä, puhutaan employer tai employee generated contentista, eli siellä näkyy niitä oikeita työntekijöitä. Kyllähän teillä on ihan hirveästi somessa myös sitä. On joo. Onko se sitten halunnut tulla siihen vai ei? Sieltä on välillä tullut kyllä kommenttia, että olisi kiva, kun siellä on sitten vähän etukäteen, että suutte kuvaamaan. Joo, seuraava kerralla sitten. Niin, mutta se on tärkeää kuitenkin, että yrityksellä on joku kasvo. Mä ainakin uskon, niin varsinkin kuluttajabisneksistä, niin kyllä mä näen, että me seurataan somessa ihmisiä, ei yrityksiä. Ja mun mielestä te olette hyvä esimerkki siitä, että teillä on iso 100 vuotta vanha perheyritys takana, jossa on valtava määrä työntekijöitä, jotka tekee sitä 24/7, mutta siellä on myös joku sanansaattaja. Joo, ja se on mennyt varmaan ihan hyvinkin. Niin. Että tavallaan, kyllä mä voin itteeni siitä ehkä olalle taputtaa, että well done.
koska se on kohtuullisen luontevaa ollut ja samaan aikaan mä koen, että pystyn aidosti kertomaan ja en mä tiedä. Jotenkin se istuu kuitenkin siihen meidän brändiin, mitä mä puhun, niin mä luulen, että se on toiminut ihan kivasti. Kaikkea voi tehdä, mutta ei samanaikaisesti. Miten te päätätte, mitä te markkinoinnin osalta teette? No esimerkiksi nyt oli just tämä menestysresepti, tavallaan kun S:n työntö loppui, niin me mietittiin meidän markkinointipudua ja sitten oli niinku telkkari vai ei telkkari, 35 kiloa, laitetaanko vai eikö laiteta, onko vörtti. Ja nyt sitten päätettiin, että nyt ei tässä kohtaa laiteta, että sitten kun meillä tulee seuraava lanseeraus, niin sitten pusketaan niitä molempia varmaan. Meillä on tietty budjetti käytösvuoteen ja sitten pyritään vaan käyttämään se mahdollisimman fiksusti. Mutta kyllä se somepainotus on Niin, aika dataohjautuvasti sielläkin. No joo. Kyllä ja siis ne on ollut ihan hulluja. Se on jännä ollut huomata, että eri sosiaalisen median alustoilla, niin meillähän on ihan täysin eri kohderyhmät Facebookissa ja TikTokissa esimerkiksi. Ja se sisältö, mikä toimii Facebookissa, niin ei toimi välttämättä tai toisinpäin. Vaikka ne TikTok-myyjät sanoo, että kaikki toimii joka paikassa. Et älä kuvittele, että ne ei toimisi. Mutta esimerkiksi meillä on meidän TikTokia tekevän rap-faijan poika Veeti. Otettiin mukaan meidän somevideoille 4V. Niin sehän räjäytti Facebookissa kaikki lukemat ihan huikeita tuloksia. Joo, jos et ole vielä nähnyt, niin kannattaa katsoa, kun eikö hän ole just joka menee viemään Pekolle leipää. Joo. Joo, se on aika ihana video. Joo. Pelikanssin areenalla. Vanhassa Ylen haastattelussa sä oot sanonut, että välillä hirvittää enemmän, välillä vähemmän. Miten sä navigoit yrittäjyyden ja menestyksen tuomia paineita? No ei mulla ole semmoisia menestymisen paineita. Että nehän luodaan ihan itse vaan. Että enempi se on semmoista turhautumista, jos ei menesty. Meillä on ollut vähän firma semmoinen, että me on tehty rakkaudesta lajiin asiaa ja totta kai on aina puhuttu, että sit kun se alkaa tai kun se alkaa tuottaa ja että on kiva sitten ja näin. Mutta se ei ole ehkä ollut se driveri siinä. Ja niin. Että ei siitä menestymisestä tulee paine ainoastaan silloin, että jos sä kyllästyt siihen, että ei saakeli, että se on nyt painettu räkäposkella kohta 20 vuotta, että mitä tästä nyt on sitten jäänyt käteen. Ja sitten jos et sä osaa yhtään katsoa, niin itse asiassa tästä jäänyt aika paljonkin kaikkea kivaa juttua käteen ja näin. Jos nyt tästä rivien välistä lukee, niin ehkä se sun isän optimistisuus paistaa sieltä läpi. Niin, varmaankin. Varmaankin, mutta ollaan me myös kasvuvaiheessa edelleen firmana. Että ei yritys, kun kasvaa ja kasvaa kohtuullisen nopeastikin. Esimerkiksi nyt viimeinen kuukausi tuplattiin liikevaihto edelliseen vuoteen verrattuna sama kuukausi, niin se aggressiivisen kasvun aika ei ole aina mukavinta aikaa elämässä. Niin se myös pitää aika hyvin jalat maan pinnalla kaiken, että kaikkihan kuvittelee, että meillä menee hito hienosti. Ja mites nyt kun mä oon siellä telkkarissa, niin aina jos mä leipurivaatteet päällä on käyn kahvilasta hakeen kahvin siitä, niin aina sä oot päässyt oikeisiin töihin. Silleen, että joo, kyllä tässä on välillä oltu linjallakin. Silloin tällöin. Suomalaisilla yrittäjillä ja yrittäjäksi haaveilevilla on tutkitusti aika vahva epäonnistumisen pelko. Mikä siihen olisi hyvä lääke? Epäonnistumisen pelko on lääke. Jos ei tee mitään, niin ei satu mitään. Että kyllä vaan Wayne Gretzky, kuka sieltä kuuluu taustalta. Kyllä, siis mikä opettaa, niin vituttaa. Mikä ei tapa, niin vahvistaa, mutta se on mun jalostus siitä, että mikä opettaa, niin vituttaa. Eli kyllä tärkeintähän on vaan liike. Huolimatta epämukavuusalueelle on pakko mennä ja liikatyytyväisyys, sehän tappaa käytännössä kehityksen. No, oot sen nyt ihmisenä tai yrittäjänä tai kummasta vinkkelistä sit haluaa katsoa, niin pakko on kokeilla joskus semmoisia asioita, mitä ei aina tykkäisi tehdäkään. Mä esimerkiksi meidän kouluaikaa tiimiakatemialla, niin mä sain muun muassa esiintymiskiellon. Ja nyt mä oon kuitenkin meidän firman kasvot ollut ja telkkarisasti ja kaikkea, niin ei se sitä tarkoita. Ja mä muistan, että mä olin tosi epämukavuusalueella siinä vaiheessa, kun mä siis meidän koulussa ajauduin silleen, että
Meillä oli presentaatio kerran kuussa, kuka menee lavalle ja muut päätti, että Teppo menee. Ja mua jännitti ihan helvetisti. Siellä oli aina 100 ihmistä ja sitten me siinä reenattiin. Että jos en mä olisi sitä tehnyt silloin, niin tämä kaikki olisi paljon vaikeampaa nyt. Harjoitus tekee siinäkin mestari. Joskus pitää aloittaa niistä huonoista vedoksista tai vähän sinne päin vedoksista. Joo, mutta siis kyllä mä niin tuossa tavallaan mentoroinnissa ajattelen myös niin, että kyllä mä toivoisin, että mullakin olisi ollut jonkinlainen järjen ääni tietyissä kohtia niin kuin elämää sanomassa mulle, kun eihän me uskalleta sanoa tutut tai tuttavat tai kollegatkaan, ei ne uskalla sanoa, että nyt vähän näyttää pahalta, että ootko tämän ja tämän asian miettinyt. Ja sitten se on tosi hienovarasta, että jos on into päällä, niin sehän kuulostaa, että esimerkiksi mullekin on tullut semmoisia neuvoja suhteellisen niin kuin isokenkäisiltä kavereilta, että kuulee ei se niin helppoa. Ja sitten nuorena, että no vittu, että tekeehän, miten ne firmat sitten kasvaa ja lähtee autotallista, että ei nyt tapeta sitten niin kuin innostustakaan siinä. Niin siinä on tavallaan se niin kuin hienovaraisuus sen asian kanssa, että pitäisi olla se niin sanotusti kyseenalaistusvarti, että jos sulla on idea, niin vähän jumppaat sitten enemmän ennen kuin alat toteuttaa. Miten sä oot kokenut yrittäjäkulttuurin Suomessa? Kyllä meillä varmaan perusedellytykset kaikilla lähtee yrittäjiksi on kuitenkin samat. Tai no ei tietenkään ole kaikilla samat, jollain on rahaa ja jollain ei ole rahaa, mutta se perusturva on olemassa. Yrittäjähän on muuten, sehän on lainsuojaton, että on siinä niin kuin omat riskinsä sitä myöten, että siinä on tosi paljon kehittämisen varaa. Kyllä mun mielestä sitten taas niin kuin yleinen suhtautuminen yrittäjyyteen on kuitenkin positiivinen ja menee positiivisempaan päin koko ajan. Musta tuntuu, että tulevat sukupolvet niin kuin tekee sille asialle niin kuin hyvää. Ainahan voi puhua siitä, että mikä on, jos nyt oli justiin eilen luin keskipalkkaisen ihmisen 3880, kustannus on sitten kaikki ne releineen se 5600 plus, eli käytännössä siitä, mitä veroja maksetaan ja mitä sitten palkansaajalle jää käteen, niin siitä hävii niin kuin 56,2% matkan varrella, niin kyllähän se jotenkin käytetään ehkä vähän tyhmästi se raha sitten siinä välissä. En tarkoita, että yritysten pitäisi saada hirveästi enemmän, mutta ainakin sille voisi olla sitten pikkasen järkevämpää käyttöä niille veroeuroille. Ja sitten toisaalta niin progressiivinen verotus, niin onhan se tosi tiukka Suomessa, että ei se niin kuin palkitse menestymistä palkkatulon kautta ainakaan. Joo, ei siinä jää hirveästi motivaattoreita rahallisesti, oot sä sitten palkkatyössä tai yrittäjänä, kun verotus on noin kova kuin se on. Joo, ja sitten se on niin kuin mun mielestä, mä en siis missään nimessä ole sitä mieltä, ettei niin kuin vähäosaisista pidä huolehtia ja niistä pitää huolehtia paremmin, mitä me huolehditaan tällä hetkellä. Mutta samaan aikaan niin mä en tykkää siitä, että meillä on semmoinen syyllistävä kulttuuri, erityisesti niin kuin julkisissa äänenpainoissa aina siitä, että yrittäjät riistäisi tai että sitten kun se on se yksi kauhutarina, niin sille leimataan kaikki yrittäjiä. Että kyllä me niin kuin ihan oikeasti haluttaisiin siitä, että meidän työntekijöillä on hyvät oltavat ja ne voi hyvin ja jos ei ne voi hyvin, niin me tarjotaan apua niihin ongelmiin ja kaikkea sitä, että se on ehkä niin kuin asia, mitä mä niin kuin toivoisin, että se vastakkainasettelu ei olisi sielläkin niin kovaa, vaikka tietysti sillä saa kannattajia. Niin, tästäkin ollaan puhuttu paljon tässä podissa, mutta se valtamedian rooli on oikeasti ihan superiso. Ja ne otsikot, mitkä niin kuin houkuttelee sitten painaa, niin ne on valitettavasti niitä, että yrittäjä on keplotellut työntekijöiden kustannuksella tai riistänyt jotain verorahoja tai whatnot, kun niin kuin sä sanoit itsekin, että suakin kiinnostaa enemmän kuulla se matka ja se on niin kuin se kova duuni ja se välittäminen, mitä tavallaan siinä yrittäjyydessä oikeasti tapahtuu suurimmalla osalla meistä, niin niille lisää tilaa. Joo, kyllä sille niin kuin paikkansa olisi mutta mikä sitten se media on tänä päivänä, missä niitä tarinoita sitten pitäisi enemmän kertoa. Niin, no ehkä tämä on just varmaan, sä itsekin sanoit, että se muuttuu positiivisempaan suuntaan, niin mä uskon itse, että somella on valtava merkitys. Se on tuonut
ei ainoastaan nuorille paljon näkyvyyttä siihen todellisuuteen ja siihen yrittäjäarkeen ja minkälaisia mahdollisuuksia se voi tuoda, mutta myöskin niin kuin vanhemmille sukupolville ja enää ei ehkä ole. Mä niin kuin joskus mietin, että näitä tarinoita pitäisi, mitä mekin tässä nyt jaetaan, niin pitäisi tuoda valtamediaan, mutta ehkä me päästään itse asiassa isompiin massoihin ja tehokkaammin sitten niiden somekanavien kautta, kun me päästään kertoa niitä meidän tavalla ja aidosti ja siltä, miltä se niin kuin sun mielestä näyttää. Niin, toivottavasti se on niin kuin jollain tavalla puhuttelevampaa sisältöä ainakin sitten. Sä et ollut valmis laittaa työtä kaiken muun edelle. Onko se ollut niitä hetkiä, kun niin on kuitenkin ollut pakko tehdä? Kysy kotoa. Niin, sulla on tullut tähän mukaan 3 lasta ja koira. 3 lasta, koira ja avopuoliso Saara, niin on totta kai. Varmaan jokainen yrittäjä joutuu tietyssä kohtaa tekemään sitä, että sä et voi ihan valita, että koska sä oot duunissa. Milloin sä et ole duunissa ennen kaikkea. Ja silloinkin, kun sä et ole duunissa, niin ootko sä läsnä, niin se rajanveto on varmasti välillä vaikeaa. Mutta esimerkiksi nyt viimeinen kuukausi oli ihan hirveä. Mun duuniajat oli ekaan 5 viikkoon 3 vapaapäivää. Ja siis tarkoittaa, että viikonloput oli myös töitä. Ja työajat oli ilta 5:30 aamu 6. Ja sitten kun sen rullianssin vielä läpi, että oot himas nukkumassa, niin se oli aamu 8. Ja sitten sama rullianssi sen 5 viikkoa käytännössä eteenpäin. Niin on joskus joutunut tekemään, mutta on poikkeustila ja sitten tavallaan kun tietää, että ei se näin voi jatkuu ja sitten niin riittävän pitkään kun niin jatkuu, niin jotain asialle on tehtävä. Että kyllä tavallaan se hyppy tietynlaiseen tyhjyyteen joskus niin nopeuttaa ja pakottaa meidät myös niin kuin tekemään järkevämmin asioita. Mutta joo, siis alkuperäinen kysymys, niin on siinä joskus tullut jotain. Niin. Puhutaan näistä uhrauksista ja tietysti niitä tehdään sen yrityksen menestyksen eteen ja niiden työntekijöiden puolesta ja asiakkaiden puolesta. Kenen puolesta teet niitä? Onko se sun lasten takia? Varmasti niin kuin lapset on niin kuin se tärkein, että haluaa totta kai niille niin kuin kaikkea hyvää. Ja ehkä mä toivon niille, että ne voisi olla helpompikin polku siihen pisteeseen, miten on tähän tultu. Mutta kyllä niitä myös tekee niinku itsensä. Kyllähän me niinku itsekkäitä eläimiä ollaan myös. Että totta kai se niinku sitä kuvittelee, että sitten kun... Niin, se on helppo aina sanoa. niin sitten asiat olisi paremmin, mutta en mä tiedä. Se varmaan se bensa kuitenkin tulee sitten muualta kuin siitä sitten lopulta. Mutta ehkä se niinku... kun on sanonut, että en ole valmis laittaa työtä kaiken edelle, niin esimerkiksi niin mulla ei puhelin soi iltaisin työasioista oikeastaan yhtään. Mä en tee mitään sosiaalisen median sisältöjä, muuta kuin tietysti plärään puhelimet ja seurailen asioita, mutta en tuota mitään. Ja sitten samaan aikaan, niin kun ollaan kotona, niin pyritään olemaan kotona. En sano, että siinä aina onnistutaan, mutta ei voi olla niin, että tai mä en ainakaan halua, että ne lapset muistaa sen ajan muuta kuin tämän viimeisen kuukauden ehkä. Iskä ei ole paljon näkynyt. Niin, mä tunnistan tuon myös omasta lapsuudesta ja mulle se on ehkä sitten tuonut semmoista tietynlaista arvostusta ja omaa työmoraalia, mitä mä oon sitten myöhempinä vuosina ottanut ihan käytännössä käyttöön, että kyllä sieltä hyvääkin tulee. Siis tulee ehdottomasti ja sitten mä oon niin kuin tasapainoillut sen asian kanssa ja sitten riippuu myös sun pestistä, minkälainen se on. Et mä oon itse huomannut, että mä oon tuottavimmillani silloin, kun mulla on vähän enemmän aikaa ympärillä. Eli tullaan myös siitä siihen, että jos mä tekisin vaan enemmän ja enemmän ja enemmän, niin mitä kaikkea jäisi syntymättä sen takia, että mulla on niin kuin liikaa tapetilla. Totta. Niin siinä mielessä pitää niin kuin tasapainoilla senkin kanssa, että hetken rauha voi olla hyvä asia. Niin se sun luova sielu tarvii sitä. Niin siis kyllä sen huomaa, niin kuin, että se aidosti toimii niin. Silloin kun te olitte puhtikaurabuumia, sä oot nostanut haastiksissa esiin sun puolison roolia ja tietysti nytkin oot sanonut, että kaikkien menestyjien takana on yleensä nainen. Niin, no, henkilö. Miten tärkeää on löytää sellainen puoliso, joka osaa tukea ja paikata osaamista sun yrittäjän arjessa? No en tiedä, meillä se varmaan on toiminut silleen, että se on ehkä niin kuin
tasapainottaa jollain. Mutta mulle se on ollut semmoinen niin kyseenalaista ja enempi siitä, että olenko minä aina oikeassa. Ja onko se minun maailmankuvani nyt näissäkin asioissa, niin kuin, että vai pitäisikö tästä tulla vähän niin kuin vastaan. Ja se on mun mielestä tervettä, että sitten käydään sit keskustelua, että ei vaan niin kuin, että minä en vaan jyrää ja mennään eteenpäin. Ja sekin tuo sitä aikaa ajatella asioita. Että se on niin kuin tavallaan ollut hyvä asia, mutta onhan siinä niin kuin puolisolla mullakin niin kuin valtava vastuu siitä koko muun paletin pyörittämistä silloin, jos en mä ohimassa. Ja sekin tekee kuitenkin normiduunia. Niin ei se nyt ihan se 3 lapsen arki pyöri ihan niin kuin vettä vaan. No ei. Toi on mun mielestä tosi hyvä nosto siitä, että se puoliso on monesti se, joka rakkaudesta sanoo, että hei, että nyt sä et ehkä tehnyt ihan niin kuin piti tai pitäisikö miettiä niin kuin uudestaan. Tai just se ehkä se kyseenalaistaminen on sitä niin kuin, siitä ei monesti puhuta, että se on itse asiassa, että totta kai se on siellä tsemppaamassa ja hypettämässä ja niin kuin hurraamassa, kun sä pääset maaliin tai oot matkalla sinne, mutta se on myös monesti se henkilö, jolta sä uskallat saada sitä palautetta, josta sä tiedät, että se tulee niin kuin hyvästä paikasta. Kun sä kysyt markkinalta tai joltain kilpailijalta, niin sä et voi aina niin kuin olla varma siitä, että mikä se motivaattori sieltä Markkinatutkimus valehtelee aina. Joo. Ei vaan ostodata, se ei valehtele, mutta se, sori, että mä nyt hyppäsin taas. Ei se haittaa. Aiheeseen, mutta siis kaikki kuluttajatutkimukset, mitä tehdään, niin ihminenhän vastaa niihin niin kuin hän haluaisi toimia, mutta ei toimi niin. Ja se ajaa mun mielestä meitä niin kuin harhaan monessa kohtaa. Että siellä ehkä kotona se maadottaja on siinä mielessä niin kuin, se on ihan totta. Se on hyvä. Ja lapset osaa myös niin kuin olla siinä. Niiltä puuttuu hyvin se tietynlainen filtteri ja poliittisuus. Niin, ja sitten jos on vähän haastavampaa, niin se koira tuo sen, mä vastustin meille niin kuin koiran hankkimista aikanaan, että en mä halua tähän härdelliin enää niin kuin koiraa, että nyt on riittävästi. Mutta se on itse asiassa tasapainottanut sitä arkea. Ja on se niin kuin kiva, sitten kun on niitä hiton huonoja päiviä joskus, kun on niin kuin sä menet himaan, niin siellä on yksi, joka nuolee naamaa. niin se on tavallaan niin kuin joka on aina iloinen, kun sä tuut. Vilpittömästi iloinen. Se on ihan totta, ainakin niin kauan kuin sä ruokit sitä. Meillä on kanssa aina ollut koiria ja mä koen, että sekä koirien, mutta myös hevosten kanssa mä ratsastin pitkään ammatikseni ja vietin tallilla tosi paljon aikaa, niin vaikka olisi miten kiire ja olisi miten stressaavaa, niin kyllä ne eläimet jotenkin tuo meidät takaisin maan pinnalle ja siihen hetkeen ja on, niin kuin, sun on pakko unohtaa kaikki muu. Joo, siinä on jotain tosi hienoa. On ja sitten niin kuin jotenkin se opettaa niin kuin empatiakykyä ja kaikkea. Niin kuin, en mä tiedä. Ne on. Teidän koira onkin näkynyt teidän somessa, mä muistan. Joskus näkynyt, joo. Miltä tuntuu katsoa taaksepäin kaikkea tätä sun matkaa ja mitä sä oot oppinut ja saavuttanut? Se on ollut, sanotaan, että tilanne on niin kuin tällä hetkellä se, että me ei niin kuin ihan täysin tajuta sitä, että kuinka hienosti meillä on asiat ja kuinka paljon me on tehty hienoja asioita. Ja siitä on ehkä niin kuin, me ei ehkä olla osattu nauttia siitä, niin kuin siitä vinkkelistä katsoen riittävästi. Että pitäisi ehkä niin kuin skoolata vähän useammin silleen, että se on niin kuin, tässä on hyviä juttuja on tehty. Mutta se myös niin kuin se arki ja jatkuva kehitys ajaa monesti sen ohi, että ehkä niin kuin se jää niin kuin liian vähälle painoarvolle. Samalla tavalla kuin niitä kehityspalavereita pistää kalenteriin, niin muistaa sitten laittaa niitä juhlistamishetkiä. Niin, pitäisi olla varmastikin näin. Millaisia tavoitteita sulla on seuraaville vuosille? Seuraaville vuosille varmaan niin kuin työhön liittyen järkevämpää, vähän vapaampaa tekemistä. Ja niin, että se arki ei ajaisi ihan niin rajusti yli, mitä se toisinaan ajaa. Niin se on ehkä se, mä en enää puhu balanssista. Niin mä en usko balanssiin. mä en usko, että se niinku mulla toteutuu ja vaikka se olisi balanssissa, niin siltikään niin se ei joku ei riitä. Niin ehkä se, mä toivoisin, että se olisi semmoista vähän vakaampaa, mutta samaan aikaan riittävästi haastetta. Ja kyllä mulla kunnianhimoa riittää siihen, että ei tästä niinku pelistä vielä olla kaikkea nähty. Mitä yrittäjyys on opettanut sulle elämästä, mitä muualta ei olisi oppinut? Syvä huokaus, ainakin. Ehkä se on opettanut sen, että omilla valinnoilla niin
voi olla pitkäkestoisia vaikutuksia ja myös niin kuin positiivisessa mielessä. Et tavallaan, että hyvä onni tai hyvä tuuri pitää ansaita, niin mä niin kuin uskon ehkä siihen. Että kaikki, mitä sä teet nyt, niin ei välttämättä näy huomenna. Et pyrit olemaan... Maratoni. Niin, se on maratoni ja samaan aikaan, niin jos sä pyrit tekemään hyvin ja pyrit olemaan hyvä muille, niin mä uskon, että se niin kuin sataa takaisin jossain kohtaa. Ja onko se sitten, tehdäänkö se sitten itsekkäästi syystä, jos näin ajattelee. Mutta ei vaan, että ylipäätään, niin se ehkä niin kuin maailmankatsomuksellisesti niin olisi hyvä. Niillä on merkitystä niillä omilla päätöksillä. Vielä lopuksi, mitä sä haluaisit, että susta ja viipurilaista muistetaan 50 vuoden päästä? No kyllä mä niin kuin ennen kaikkea mä haluan, että muistetaan, että me tehdään Suomen parasta leipää. Ja että me muutettiin Suomen palaleipäkulttuuria. Että ihmiset niin kuin tietäisi, minkälaista se oikeasti se hyvä leipä on. Se on ehkä se niin kuin mulle niin kuin kaikista tärkein siinä mielessä. Tai niin kuin yritysmielessä se on tärkein asia. Entäs susta itsestäsi? No kyllä mä toivon, että musta muistettaisiin silleen, että mä pyrin olemaan avuksi aina kun tarvittiin ja että sanottaisiin, että se oli kyllä hyvä tyyppi. Niin, mutta ei ole niin itsestään selvää. Ei ole ja siis totta kai, siis kaikki me tehdään virheitä ja ollaan mokattu, mutta ehkä myös yrittäjyys on opettanut mulle myös sen, että ihmisen todellinen luonne paljastuu sitten, kun se on hiton vaikeaa. Että sitten kun on hiton vaikeaa, niin pystyykö se silloinkin olemaan niin kuin hyvä tyyppi muille. Niin silloin sitten niin kuin tosissaan mitataan. Se on just näin. Teppo, 1000 kiitokset. Kiitos paljon.